Se on Vespa tässä. Nyt on nämä korut laitettu muuten tuonne Etsy-shoppiin, jos ne kiinnostaa, niin ne löytyy sieltä. Mutta hei, aika intensiivistä ollut nyt. Oli eilen toi porttipäivä 22.2. Silloin oli myös intensiivinen toi auringonpurkaus. Pöly oli tuossa linssissä. Niin oliko siinä mun mielestä, mä kuulin, että olisi 2 tai 3 purkausta ollut niin kuin X-luokan purkauksia, mutta tämä suuri on ollut 6.37. Mä näytän siitä enemmän, mutta mä oon nyt lisää tehnyt traumapurkua. Että on ollut jotenkin tosi alakuloisissa fiiliksissä tässä. Nämä energiat vaikuttaa tosi paljon, kun on näitä auringonpurkauksia ja muuta. Ja tulee enemmän pintaa juttuja. Ja kun mä kävin sitä entisen elämän traumaa, missä mä olin niin kuin siivoja naisena entisessä elämässä. Jos et ole sitä videoa katsonut, niin kannattaa katsoa se. Ja niin kuin, mä en ole enää silleen, niin kuin, mulla on jotain visio ollut entisessä elämässä tälleen, mutta tämä on ollut sellainen, mikä on tosi vahvasti tullut niin kuin semmoista, että se vaikuttaa niin kuin tähän elämään. Ja vasta tänä vuonna silleen, että oikeasti että niin kuin entisten elämien traumat voi vaikuttaa tähän elämään. Että kun on pystynyt lapsuuden traumeen purkaa tämmöisiä, niin sitten sieltä tulee niinku sipulinkuoren kerroksia, ja mä tosiaan kävin sitä entisen elämän juttua läpi. Mä kerron tässä lyhyesti, mutta katsii katsoa se eka, niin siinä on vähän tarkemmin. Ja mä luulin silloin, että se on käsitelty, mutta mä sanoinkin varmaan siinä videolla, että tuntuu, että se, siinä on vielä jotain. Ja mä näin semmoisen, että okei, semmoinen valojuttu tulee ja kaikki menee hyvin, vähän niin kuin tuntuu, että se oli semmoinen niin kuin, tämä voi selittää kahdella tapaa. Se oli joko silleen, että oli niinku rinnakkaistodellisuus, missä tapahtuu eri tavalla. Tai sitten se, että mä niinku tavallaan loisin, lähetin sitä valoenergiaa sinne, että okei, puhdistetaan sitä. Mutta on käsittelemättä, oli käsittelemättä vielä se, mitä siinä nyt sen jälkeen tapahtuu. Eli jonkinlainen suojaus, että mulle ei näytetty vielä kaikkea tai tälleen. Sehän oli niinku todella sairas ja niinku, ei tämmöisiä pysty itse keksiä päästään. Ja mä tiedän, että mä pystyn kanavoimaan ja pystyn vaikka mielikuvituksessa keksiä tarjona tämmöisiä, mutta tää ei ole niinku semmonen, tää on niin suora semmonen yhteys, että kaikkihan lähti siitä, että mä yhtäkkiä on tää mun kämpäs, kun mulla on aina ollut niinku lapsesta asti ollut semmonen, että mä en pysty siivoamaan, tiskaamaan, mutta siihen joku semmonen henkinen lukko, ei vaan niinku henkisesti, ei vaan vittu pysty. Että se on ollut todella vaikea ja että mistä se johtuu, ja se ei ole mitään se, että niinku laiskuus, että ei niinku fyysisesti pystyisi, mutta kun henkisesti ei. Sitten on aina siirtäneen muuta, että missä lähtee. Niin toi lähti sit siitä, että se on semmoinen siivoustrauma. Mutta se lähti siitä, että mä oon niinku tuossa mun matolla niinku polvillani ja sitten nypin sieltä semmoisia pieniä niinku roskia. Vaikka mä oon silloin mä oon niinku just yli siivonnut, mä huomaan, että mä haluan pitää se, kun viikko menee eteenpäin, että mä pidän sen niinku puhtaana, ettei tarvitsisi siivota, niin mä otan sieltä matosta heitä niinku tuonne sohvalle. Sitten tulee sellainen fiilis, vahva fiilis, että mä oon tehnyt tätä niin kuin aikaisemmin joskus. Että tässä on joku tämä tunne niin kuin sellaista siivoja energiaa siinä samalla. Ja sitten sieltä aukesi se niin kuin entisen elämän juttu, että mä oon ollut siellä siivoina. Ja se on ollut todella rankka elämä, keskiajalla about. Ja no mä kerron tässä lyhyesti, mitä mä kerron siinä videolla vähän niin kuin kävin syvällisemmin, mutta mä kerron tässä lyhyesti ja sitten mä kerron, mitä mulla aukesi tänään. Me itkettiin yhdessä ja kanavoin sitä entisen elämän henkilöä. Mä luulin, että mä olin käynyt sen jo, mutta se tuli uudestaan sitten mulle nyt tuossa, että on ollut todella sen alakunnan fiilis ja tällä ja sitten, että niinku pakko tehdä jotain, mä voin olla koko ajan vaan himassa. Kävin sitten Fredien kanssa syömässä tuossa sussit ja sitten kävin heidän luonnosti istumassa, että mä keksin muuta, että mä istun siellä, oltiin muutaman röökin ja sitten join yhden siideri, yhden. Ja sitten tulin himaa. Ja siinä oli sillä fiilistä, että tavallaan on se riski, että ratkeaa ryhpää, kun on se todella vahva tylsys ja sen alakuloinen fiilis, niin sitten mä tiesin, että en mä voi tehdä sitä, koska sit mä oon taas pari kuukautta vielä paskempassa fiiliksessä, niin ei se niin kuin, ole hyvä, ja mä pyysin vähän apuja ja suojeluksia tuohon, niin asiat meni hyvin, ja tavallaan tuli sellainen juttu, että mä pääsin vähäksi aikaa muualle siitä sen. Ja sitten kävi moikkaa vielä, ja poltti siinä jonkun röökiä tälleen, mutta että se jäi siihen yhteen, se oli hyvä juttu. Sitten kun tuli himaan, mulla on vieläkin se tylsys ja muuta päällä. Ja sitten se niinku iskee, että pakko käydä se energia läpi. Ja sitten vaan tuli sinne, niinku on niinku kädet tälleen kasvoilla, että mä niinku huudan, se on ne fiilis, että mä huudan, vaikka mä en huuda. Ja sitten mä otin, että mikä tää on? Ja mä otin sitten, että nyt mä kuuntelen tätä fiilistä. Ja se meni taas sinne siivoja juttuun. Ja
nämä on todella sairaita. Että ei nämä ole semmoisia, että mä niinku keksin päästä näitä juttuja. Tietysti mä välillä epäilen sitäkin, mutta nämä on vitu sairaita. Mä kerron sen siinä niinku alussa, niinku, ihan niin kuin se ei olisi sairasta. Mutta siis se meni niinku niin, että mä asun keskiajalla, ilmeisesti semiköyhässä perheessä. Mä oon nainen, aika nuori nainen, en tiedä minkä ikänä. Ei mä ollut kauhean nuori, mä olin siinä vaiheessa varmaan jotain niinku, aika kuulostaa vähän oudolta, 30. Siis yli 20 ainakin, fiilisesti niinku 30. Että mä asun niinku perheessä tai suvussa tai muuta, ja äiti on silleen, että okei, nyt niinku tää pitää lähettää johonkin, kun niinku köyhä ja tällaista meninkin. Ja on sille äidille katkerannut siitä, mutta tai tää henkilö oli se, ja tavallaan ei, se ei tehnyt oikein, mutta tää on niinku se, että mä annan hänelle anteeksi, hänellä oli varmaan syynsä siihen, mutta hän lähetti sit mut niinku vähän semmoiseen syrjäisempään mestaan niinku siivojaksi, että mä voin asua siellä muuta samalla ja saan hyvää rahaa, mitä siinä luvattiin kaikkea. Semmoiseen pieneen linnaan kautta kartanoon, semmoinen niinku kivestä tehty. Se ei mikään kauhean iso linna, se ei ole mikään niinku kuningas, mutta tämmöinen vähän niinku varakkaampi, jonkinlaista ehkä jonkun kuninkaan sukua, joku serkku, jotain, miten nämä systeemit menee. Asuu aika syrjäisessä, niin kuin jossain vitun mettää paskaa, sitten silloin se linna siellä asui yksin. Ja oli vähän sellainen erakkotyyppi, ja sitten mä menen sinne siivomaan. Niin, ei ollut oikea mesta. Ensinnäkin se ei anna mun pitää yhteyksiä kehenkään mun ystäviin, äitiin, mitään. Ja sitten se on puhunut sinne kaikkia paskaa, että tämä nyt asuu täällä, tämä ei halua pitää yhteyttä teihin enää, että bla bla bla. Eli täysin tämmöinen manipuloiva narsisti, ja on tässä selvinnyt, että hänen äitinsä on hakannut sitä miestä, ja sen takia sitten on tullut vitu hullu. Ja no, tuommoista keskiaikaa, silloin oli vähän rankemmat kidutukset ja muut, niin sitä energiaa. Niin tota, mä oon siellä siivojana, ja mä kävin näin viimeksi vieläkin, niin kuin tuntuu rankalta, mutta siis mä oon siellä siivojana ja tota, siivon. Ja aluksi on varmaan ihan muutama päivä menee hyvin, mutta sitten se alkaa se väkivalta. Että ei ole siivottu tarpeeksi hyvin. Hakataan niin paskaksi, että niinku, siinä niinku luulee, että henki lähtee kohta. Niinku kasvoihin hakataan ja sitten se makaa niinku mun päällä tai polvet on niinku vatsalla, ei saa henkeä. Tuntuu sillä, että ei saa henkeä, tuntee itsensä todella pieneksi ja avuttomaksi. Ei voi tehdä mitään niin kuin käytännössä. Ei voi tehdä mitään, sitten hakataan taju pois niin edespäin. Ja siinä käytännössä tulee just se pelko, että aina pelkää sitä, että koska täytyy seuraavaksi siivota. Sitten vähän salassain siivolla, ettei tarvitsisi niin kuin siellä sitten pyllistellä ja muuta. Koska sitten tulee se tilanne. Ja tämä vitus ajasta. Jos siivoo hyvin, niin se palkinto on se, että se laittaa sormet kurkkuun ja pakottaa oksentaa. Ja sitten täytyy niinku siivota ne omat oksennukset, syödä ne sitten pois tai joku tämmöinen vitusairasrituaali. Ja sitten tavallaan se on niinku se palkinto, ja se jollain sairaatavalla sitten myös nauttii. Mä en tiedä, mikä varmaan se puhdistusreaktio tai jotain, että mä nautin silloin siitä, mikä on sairasta sanoa myös. Mutta tietyllä tavalla joo. Että se oli parempi kuitenkin kuin se turpaa saaminen. Mutta se oli sairas silti myös. Ja se oli sairas myös, se tuntui väärältä myös nauttia sitten jollain tapaa. Mut se on varmaan se puhdistusreaktio, mikä tekee sitten, se helpottaa vähän ololta. Mutta se oli sairasta. Ja se, niinku, se oli se palkinto, että sitten piti nuolla ne omat oksennukset uudestaan ja siivota sitten uudestaan. Niin kuin näin. Ja sitten se oli niinku se homma. Ja sit niinku, välillä oli seksi, niinku raiskattiin. Sekasin, mä en tiedä, oliko se huumeet vai alkoholi, mikä se oli. Ilmeisesti, ootas mun täytyy nyt. Mä en tiedä, mitä sen aikana on, mutta on niinku muffinsseja. Että onko silloin ollut jotain kannabiskeksimeininkiä, mutta muffinsseja, mistä on menty sekaisin, on ollut semmoista ihan ok meininkiä, mutta sitten on niinku jonkinlainen, mutta tätä mä oon koittanut vielä selvittää, että mikä se homma oli, mutta se oli niinku
Muffissa ei ollut niin hauskaa, sitten ollut vierekkäin. Silläkin voitaisiin mennä aikaa. Niin. Okei, saa tästä kiinni, kun tässä on semmoinen lukko vielä. Se kuulostaa niin epärealistiselta samaan aikaan. Et siitä, et miehen kanssa, joka on ollut väkivaltainen, sitten ei oikein muuttua, ei pääse pois sieltä. Ehkä tässä, ehkä, niin, tässä on toivottu, että jos antaa sitä läheisyyttä, niin sit se olisi vähän niin kuin, se ei olisi enää niin väkivaltainen ja muuta, ja ehkä pystyisi parantamaan sen toisen. Ja sitten se ei kuitenkaan auta niin kuin mitään, ja sitten on ollut sitä seksiä, mutta niin kuin, onko tämä niin kuin, miten se on, niin kuin, koska tässä on niin kuin se toinen puoli asiasta myös, mä haluan katsoa, onko se alkuun. Jonkinlainen ystävyyssuhde ja seksiä ollut, mutta sitten se on niin kuin, kun siinä on myös raiskattu, se on se paha juttu. Että se seksi on ollut ilmeisesti todella väkivaltaista ensinnäkin, ja sitten se on niin kuin, se on niin kuin pahoinpidätys seksin aikana ollut, semmoista kiduttamisseksiä. Ja välillä kun on porno kattellut, niin mä en pysty katsoa yhtään semmoista. Mä en niin kuin millään tavalla kiilta semmoinen kuristamismeininki. Niin kuin, varsinkin jos sit näkee, että se nainen nauti, niin mä pysty katsoa semmoista meininkiä. Ja on tässä elämässä myös sit oppinut katvojen kautta, että kansi olla heillä naisia kohtaan, ettei kannata niin kuin rynkyttää. En ole mikään niin kuin kuristanut tai mitään, mutta sillä että niin kuin jotkut on herkempi. On sitten kertonut kyllä, mutta ne on näitä. Niin että on nähnyt sitä myös, millaista mies olla, että aina ymmärrät toista täysin, niin tällaista on oppinut niissä. Mutta toi oli se, että sit se on niin kuin pahinta se, mitä mä en ollut vielä tässä käsitellyt, oli se raiskaaminen. Tuolla, se on niin kuin väkivaltaisesti, sit jos ei ole. Vittu, tää tuntuu näin epätodesta samaan aikaan. Tässä kanavoinnissa on myös se, että mä en halua mitään, tiedätkö, kun mä haluan puhtaasti kanavan, että mä tunnen sen fiiliksen ja näen sen. Silloin se on totuus, kun mä tunnen sen. Mutta samaan aikaan tulee semmoista, että haluan keksiä sen. Mä tiedän, että haluan keksiä, että okei, mikä tässä olisi sopiva juttu tähän. Mutta jos mä en tunne sitä, niin se ei ole silloin puhdasta, kun sieltä voi tulla niitä omia vaikutuksia, omia oletuksia. Niin sen takia mä sanon just se, mitä mä tunnen, jos mulla on joku ajatus jostain, mutta siinä ei tunne, että mä en sano sitä. Eli mä haluan niin kuin itsekin nähdä sen puhtaasti, kun mä tiedän, että siellä on väli tulee sitä omaa juttua väliin. Siinä on siis jonkinlainen suoja myös semmoinen, että se niin kuin sinne haluaa heittää kaikkea väliin. Mä en vielä pystynyt käymään ihan kaikkia tuossa, kun siinä on jotain tunnetta, mitä ei vielä välity, mikä pitää käydä läpi. Ja ilmeisesti se olisi vielä sairaampaa kuin nämä. Mä en niin pysty keksimään, mikä tässä olisi sairaampaa. Mutta kun tässä on se, mikä nyt viimeksi tuli tässä tänään, niin oli se liittyy tähän just jotenkin. Mutta se niin kuin, siinä on tosi sellainen demoninen voima myös siinä miehessä, joka on tavallaan nyt helpottavaa kuulla, koska sitten ymmärtää, miksi se on myös ollut semmoinen. Mä tunnen sen demonisen voiman. Sairas niin kuin. Se on ollut todella niin kuin kirjoitettavana se mies jollain tavalla, että se on toiminut tuolla tavalla itse. Näinhän se onkin niin kuin yleensä. Pahoinpitelijät on aina pahoinpidelty ja muuten ne on oppinut väärin tapoja toimia. Ja niitä pitää parantua, että ne ei olisi toista samoja juttuja ja välillä se on niin kuin helpompi välillä. Mutta
Niin kuin, mä en pysty sanoa tuota vielä, kun tässä on joku, mikä niin kuin estää sitä juttua. Että... Tai ihan sairas, niin kuin, koska... Se joku kanavoi mennensä. Mä oon niin käynyt sitä aikaliina läpi ja sitten mä oon samalla auttanut itseäni siinä menneisyyselämässä. Koska se on niin kuin, aikahan voidaan nähdä menneisyys ja tulevaisuus. Mutta aika ei ole oikeasti kaksulotteinen, vaan se on kolmiulotteinen. Nämä tapahtuu niin kuin samaan aikaan ja sitten on siitä eri versioita, niin kuin rinnakkaistodellisuuksia ja muuta, mutta... Mä niin kuin käyn sitä läpi, mitä mä oon siellä niin kuin tehnyt. Ja mun pakko tehdä tästä joku jatkuvideo vielä, mutta mun pakko nyt... Onko se nyt fiilis, että mä en saisi sanoa, että mun pakko käydä tää läpi tässä, niin kuin... Jotenkin. Vaikea saa päästä ulos, kun se tuntuu, että se... Hassuko. Nyt kanavoin tota samalla, niin se on nyt, että sä voi kertoa näitä asioita. Mutta siis mä oon niinku, että mitä vittua, ei ne tunne sitä menneisyyden häntä. Hän ei ole tässä puhumassa. Niinku, että miten se voi hänelle olla noloa. Niinku, koska mä tiedän, että se voi auttaa myös muita ihmisiä näitä asioita kertoa. Näistä traumaa, niin se voi auttaa muita sitten purkaa omia traumaa muista. Ehkä niinku, saa jotain tunnejuttuja, koska mä uskon, että tässä on... Mä oon kattonut noita Panun tota, samanistisella tekniikalla käyty traumapurkku, kun hän menee niin kuin itse pystyy luomaan itselleen transseja, käy nyt semmoisia alismaailmoja eri tavalla kuin mä, mutta niin ne on kyllä ehdottanut muakin tosi paljon, niin mä haluaisin, niin kuin, että toivat nääkin auttaa jotain. Siinä on se, niin kuin, No ei tämä nyt siinä monimutkaisempaa, siis se on niin kuin siinä entisessä elämässä, kun on ollut se siivoinen, niin se on niin kuin hänet on, minut on, hänet on niin kuin, mä sain sieltä nyt numeronkin, että se on niin kuin 13 kertaa raiskattu. Vähän sairasta. Ja sitten on se juttu, että kun se on ollut yksin siellä, se ei ole halunnut pakoa, ei ole päässyt pakoon niin kuin tuossa vaiheessa vielä. Sitä on hakattu, raiskattu, niin edespäin ja joutunut sivuille siellä. Ja sitten tällä, ja olen niin kuin pyytänyt, että voisiko nähdä kavereja pääsisikin johonkin. Ja toivonut, että siellä tulisi joku käymään, että se pääsisi karkuun edespäin. Mutta ei se mies ota sinne ketään, eikä se päästä sitä pois sieltä. Ja se on mettään keskellä. Ja se ei tiedä, missä on avaimet ja niin edespäin. Ja se olisi jossain korkealla se, niin kuin se rakennus sillä, että sieltä niin kuin, ikkunasta ei pääse, kun sieltä kuolisi, tippuisi, ei uskalla, ei onnistu joku sinne. Ja
sitä on sitten niin kuin siellä mennyt aikaa eteenpäin, niin tulee lapsi tai on niin kuin tulos lapsi tai jotain. Kun se niin kuin tapetaan se lapsi, mutta missä vaiheessa, niin... Se on niin kuin revitty sieltä pois. Aika ne vaiheessa. Se on niinku, se luulee se toinen, että se kuolee, kun se, tai on vitu sairasta, olen pahoillani näistä, mutta niinku. Tässä olisi vitu hyvän kauhuleffa kyllä tehty, mutta niinku todella sairaan semmoisen. Että käytännössä, kun se on nyt jonkun verran ollut siinä niinku, joitain kuukausia raskaana, se niinku repii sen vittu sieltä suoraan ymmärräksi. Kertoo jotain sen niinku äijän niinku sairaustasosta. Niinku se repi suoraan sen vitusta pois, niinku suoraan sanottuna. Näin tämän aina sanoo mulle. Se repi sen vitusta pois. Ja sitten kun siellä on verta ja muuta, ja se repi sen ja jollain vitu haarukalla vittu sen repi sen vitu istu, mikä onkaan vitu napanuoran sama. Ja sitten se nainen luulee, niinku, että se kuolee myös siihen. Se, niinku, selvii vielä, mutta sitten siinä vaiheessa on se, että on pakko päästä jotenkin pois. Ja se on niin kuin ainut se mahdollisuus, mitä siinä voi tehdä, on se, että sillä miehellä täytyy antaa omaa lääkettä, mikä on sen, sillä on myrkkyy siellä. Se nainen tietää, että sillä on myrkkyy siellä. Ja kun mä oon katsonut sitä aikalinjaa ja jutellussa, niin se kysyin sitä myrkystä, että tässä vaiheessa ei ole vielä käyttänyt sitä, mutta mä kysyin sitä, että mistä tietää, niin kuin, että se on myrkky ja muuta. Ja että onko se niin kuin mautonta se myrkky? Mä oon pyytänyt häntä, että hän haistaa sitä. Jos se ei haise miltään, niin se on luultavasti myös mautonta. Ja sitä laitetaan sitten sen johonkin teihin tai ruokaa sitä. Se on ainut tapa, mitä enää voi tehdä. Se on aluksi nukkunut yö yli. Ja kun tämä lapsi on tapettu ja muuta, ja se itkee sitä, että se lapsi kuoli. Ja, tai se vauva kuoli. Sitten sanoin hänelle, että hän sanoi, että mä en ymmärrä, mä tiedän, mutta sanoin hänelle, että ehkä se lohduttaa, että se vauva ja lapsi ei olisi voinut elää kyllä siellä linnassa. Niin kuin, tavallaan siinä puolessa hyvä, mutta hän puhuu siitä, että se on kuitenkin elämänmenetys ja se tapetti, että, niin kuin tällainen, että se oli hänen lapsi. Ja se siellä oli päättänyt sen kokea sen lyhyen ajan. Jos oli siellä siirtynyt vielä siihen vaiheessa vauvaan, ehkä oli vähäksi aikaa, että se pääsi ottaa pari henkäystä ja tätä, en tiedä, sairasta. Mut joo, ja näin. Ja totta kai hän koki sitten naisena sen todellisuuden menetyksen samalla siinä, ja sitten, että nyt on pakko tehdä asioita, että tässä sairasta meinaa kuolla, ja on kuolemanpelko, ja on sairasta meininki, ja että niin kuin nyt on pakko tehdä jotain asiaa, niin se. Sitten on se myrkytys ainut vaihtoehto. Ja sitten hän nukkuu yli ja miettii asiaa. Niin kuin, on pakko nukkua nyt, niin kuin, että on niin kuin verenhukka ja muuta. Ja ei siinä mitään lääkäri pyydellä ja muuta. Se mies ei halua tietenkään jäädä kiinni ja muuta. Sairas meininki. Ja niin. Siinä on epäröintiä, kannattaako sitä myrkkyä tähän, mutta ei ole muut vaihtoehtoja. On kysytty enkeleitä avuksen, mitä kaikkea. Se on niin kuin ainut. Ei sieltä uskalla koittaa paitakaan, kun sitten hakataan, jos koittaa paitakaan. Ei ole mitään, ei ole ulospääsy, ei ole avaimia, ei mitään vittu missään.
Silloin varmaan joku avain sillä miehellä jonkin lipastoon, missä on se avain, että pääsisi ulos, että se on niin kuin käytännössä mahdotonta. Ja niin edespäin, ja joku vitu salavokero jossain. Niin, tässä on nyt semmoinen suunnitelma, että se mies myrkytetään. Se sairastuu, nousee korkea kuume. Sitten sillä juotetaan vähän teetä, että helpottuu se. Aina vähän myrkkyy sen joukkoon lisää. Ja sitten kaksi vaihtoehtoa. Toinen on se, että se annetaan kuolla. Eli aina lisätään myrkkyä. Sanotaan, että nyt sun on pakko ottaa tätä teetä nyt, että helpottaisi. Että nyt sulla on tätä vihreä teetä täällä ja niin edespäin. Missä sinne tuodaan ruokaa? Se ei voi loputtomiin siellä yksin olla sen naisen kanssa. Täytyisi olla ruokaa. Koska sitten jos joku tuo ruokaa, niin jos mahdollisi ehkä paeta. Ilmeisesti on jotkut pitkät niin kuin viljavarastot. Tai kuivamoa aina tällaista on vedetty. On niin kuin, ilmeisesti harvoin käy joku tuomassa sinne ruokaa. Tai mies käy jossain niin kuin silloin pois. Sen nainen ei, sillä ei ole mitään mahdollisuutta sieltä poistua sen kautta, jos joku tuo. Koska ne ei tule sinne sisällä asti. Tai ainakin alas ehkä tulee, se on siellä ylhäällä joku tämmöinen keissi siinä on. Hän on kuullut se tuota ääni, niin kuin todella mukava on se joku nuori mies, mikä tuo sinne ruokaa. Mielestäni nähnyt ikkunasta sen. Kattonut sinne perään, kun se poistuu. Tehnyt mieli huutaa, mutta ei uskaltanut siinä. Eikä se onnistu, se on sen verran kaukana, jos se huutaisi, niin sitten se mies tulee aika nopeasti ja pahoin pitää. Mä en tiedä, onko se niin koitettu jossain vaiheessa. Tuollaista. Niin, kaksi vaihtoehtoa. Toinen on se, että se myrkytetään hitaasti ja pikkuhiljaa, että se kuolee. Toinen vaihtoehto on, että se on tarpeeksi kuumeessa, josta on myrkytetty kohtuu pitkällä, että se ei ainakaan vittu sieltä tule hakkaamaan. Niin, sitten kysytään, että missä se avain on, että voitaisiin hakea lääkäri paikalle. Ja sitten kun se menee hakemaan lääkäriin, niin lupaa, että hän ei kerro mitään sit väkivallasta, sanoo, että on kaatunut. Mutta tekeekin niin, että poistuu sieltä. Tämä on niin kuin seuraavan päivänä hoidettu tämä asia. Aika nopeasti siellä aamupala-aikana. Kun tämä mies on ollut vessassa, niin tämä on laittanut myrkkyä sen johonkin huomaan niin kuin teihin tai miten ne onkaan vetänyt silloin. Muutamassa tunnissa jo on aika heikossa jo. Joutuu mennä nukkumaan ja sitten siinä nousee kuume. Se on vaan niin kuin halunnut nopeasti se pois, mutta se on harkitusti hoitanut sitä jotenkin. Ja siinä on niin kuin mahdollisuus poistua se, että pyytää sitten sitä vaimaa, että sä oot nyt niin kipeä, että me tarvitaan lääkäri. Että nyt huomaa, että tässä on mennyt pari päivää, että tämä kuume ei niin kuin tästä poistu. Kerro, missä avain on, niin hän hakee sitten lääkärin, tämä nainen. Ja siinä on helppo sitten poistua sitten suoraan. Jättää se vitu vavaruumissa ove eteen. Pyytää sinne jonkun paikalle, koska tulee vitun hyvät hämmingit, kun siellä on kuollut vauva. Ja sitten se mies on siellä kipeänä. Siinäpä on sitten selittelemistä ja sitten on hyvä aika poistua. Jonnekin. Että joku nainen, kenellä pystyy avautumaan ja kertoa koko tarina, ne mahdollisimman monelle ihmiselle. Koska niitä väkivallan merkkejä on varmaan aika hyvin jossain vieläkin. Se kuollut vauva on siellä todisteena. Ja pyytää sinne jonkinlaiset poliisit menevät katsoa keissiä vielä, että mahdollisimman moni näkee sen kuolleen vauva ja sitten päästään jonnekin suojaan mahdollisimman pitkäksi aikaa ja ehkä sitten jotenkin saada jotain korvauksia, jos mahdollista myöhemmin. Mutta pääsee kauas sieltä linnasta. Näin se on mennyt. Kun mä näin se viimeksi niin niitä loppukohtia sieltä, niin se on se, että se on niin kuin Nurtsilla, missä on niin kuin kukkasi ympärillä ja silloin niin kuin aurinko paistaa.
kädet on tällä ja se pyörii ja silloin se on kukkaseppele, kukistetty seppele ja se on tosi onnellinen. Että se loppuelämä menee ihan kivasti verrattuna tuohon niin kuin, että tälleen. Tämä tuntuu nyt aika käydyltä. En tiedä, onko tässä vielä jotain, mitä niinku... Ja siis mä oon antanut anteeksi, koska mä tiedän, että se, että menneestä pitää vaan päästä irti. Mä en toivo hänelle mitään karmaa edes tällä miehellä. Koska mä oon oppinut sen tässä elämässä ainakin, niin kuin mä oon... Sitten kun... On näitä sielua on kiertänyt eri reittejä. Tää on yksi elämä, mutta sitten on näissä muilla palanneet olemaan muita. Niin ehkä ne on sitten sieltä tullut, mutta se, että mä ymmärrän sen, että jos mä nyt, tai ehkä se on omat karmansa käynyt se mielessä, mutta se, että mä en ole siinä mikään niin kuin tuomari. Mä en toivo hänelle mitään muuta kuin hyvää jatkossa. Hän on varmaan omat karmansa käynyt, rankkoja elämiä käynyt, kokenut, tehnyt väärin, mutta se, että mitä se auttaisi sitten enää, mitä se muuttaisi, jos hän joutuisi sitten kärsimään siitä kokea samat, vaikka mitä mä oon kokenut. Jos näin kävisi ja joku hakkaisi hänet sitten, niin mitä sitten se väkivallan tekijä? Siinä on lopulta sellainen karman kierre, aina pitää olla se joku, mikä auttaa toteuttaa sen toisen karmaa, ja sitten se joutuu itse kokemaan sitä karmaa, kun se on auttanut toteuttaa sitä karmaa. Junoa. Että mä lyön sua, niin lyö se mua, niin se jatkuu loputtomiin, tiedätkö? Sen toki vaan toivon, eli ei se auta mitään myöskään mihinkään. Niin kuin näin. Nämä on pitänyt itse hyväksyä käydä läpi, että on niin kuin helpottunut tämäkin jollain tavalla taas ehkä olisi jotain. Toivottavasti nyt ei enempää ole niin kuin tämmöisiä, tai jossain niin toivottavasti tulee nopeasti esiin. Että on niin kuin aikamoiset energiat tässä ollut nyt, ja sori, että oli aika pitkä nyt tämä juttu, mutta aika sairasta settiä. Aika sairasta settiä, ja no, on siellä päättänyt, että ensi elämässä on sitten mies ja niin edespäin, että ei tarvitse olla raiskattavana tai muuta, että mutta vittu, kun on tämä vittu siivousjuttu pitänyt ottaa tänne. Että mä en ymmärrä, että se oli siivouskammo. No niin kuin yksinkin, yksinhallisessakin niin on vaikea siivota. No, on se tavallaan se, että tuntuu itsensä niin vitun pieneksi ja sitten on se, että tuntee, että niin kuin on elämä ja kuolema, niin kuin flight and fight efekti, niin kuin pakene tai kuole efekti, ihan primitiivinen pelko, semmoinen niin kuin kuolemapelko käytännössä siinä. Jostain vitun siivoamista, sen takia sitä on siirtynyt eteenpäin, ettei tuota kohdasta sitä. Ja sitten kun se on niin kuin päättää tehdä, niin siinä kestää 2 viikkoa, että sitä aina siirtää sitten, niin kuin, sitten se niin kuin tekee jotenkin jossain vaiheessa. Nyt se on ruvennut helpottaa kyllä jollain tavalla, mutta ei vielä täydellisesti, että mä toivon, että se olisi päivä, että mä tykkään siivota. Niin kuin, kokkaaminen, eli ruoan teko on myös se yksi. Pakaste pizza menee uuniin ja se omat jutut, mutta semmoinen, niin kuin, että oikeasti nauttisi niin kuin kokkailla oikeasti tehdä ruokaa, niin se on sitten siivota ja pyykinpesu. Se, niin kuin, mikä on loogisesti myös liittyy tuohon, että joku mulla olisi aikaisemmin kommentissa sanoi, että mä vaan keksin näitä. Mä sanoin, no niin, ehkä joo, mutta vittu, siis nämä, niin kuin, tämä trauma, tämä tarina sopii just täysin niihin tunteisiin, mitä mulla on niin kuin tässä elämässä noihin liittyen. Ja osittain varmaan seksuaalisuutenkin, mä en tiedä, niin kuin, että, mutta itsetuntoon tai johonkin tämmöiseen, tiedätkö, niin kuin, siis jonkinlainen mitun möykky täällä on ollut täällä sisällä, niin kuin, että kommunikaatio ja muihin on vaikuttanut jollain tavalla. Siis en mä tiedä, vittu, tää on niin kuin pitkä sua ollut toi kyllä. Sitten on muita elämiä, mitä mä oon käynyt. Se yksi vaan pyrkeissä tämmöisen. Sekin on heitty keskiaikaa kyllä. Tai se oli niin kuin sitä vielä sitä pimeätä aikaa. Kun ihmisiä oikeasti teurastettiin ja vittu verta juotiin sen aikaista adre-meininkiä. Että oli niitä lordeja, mitkä teurastuttiin ihmisiä ja sitten niin, sitä on ollut, siis Vlad the Impaler ja mitä näitä oli, se seivästäjät ja nämä, no viltäjät saiko vähän erikeissä, mutta nämä, niin kuin, Draculahan liittyy just, se onhan niin kuin suora story siitä, käytännössä se on vähän kauniimmin kerrottu, mutta
oli se yksi tyyppi, mutta oli sitten, siellä oli paljon niin kuin niitä muita, mitkä kävi siellä teurastaa kanssa sitten. Ja se oli vaan se johtaja se yksi. Ja niin edespäin, mutta tota on. Siinä en ole uhrin puolella, enkä ole kyllä teurastajankaan puolella ollut, mutta mä ollut siellä niin kuin enemmän muuttaa sitä meininkiä. Mutta samalla sitten, kun elämän pitää syödä ja sitten sitä estät eläintä syömästä tai niin kuin estät leijonaa tappamasta vaikka zebra, niin se on kuitenkin se leijonan tarve, niin sekin on tavallaan karmallista touhua. Mutta kun tässä karmassa on se, että ketä ei anna sinulle sitä karmaa, sanot itsessään sitten siellä, kun sä pääset sielutasolle. Että okei, nyt mä tein näin, mä niin kuin autoin, että se ei enää teurasta siellä ihmisiä, että se homo loppu, mutta mä niin kuin aiheutin sillä niin kuin paskaa kuitenkin. Niin, mä ehkä haluan vähän sit ottaa sitä kokea jossain elämässä sitä, että mitä jos mä oon siellä toisessa puolella. Tiedätkö silleen, niin kuin, se on vaan tämmöisiä kokemuksia, mitä me haetaan myös, mikä on sairasta. Niin kuin tässä 3D:ssä katsottuna vitun sairasta. Kun tästä ollaan kokemassa, mutta joo. Tällaisia, ja sori, että oli pitkä video, mutta katsotaan vielä toi sitten näytön tästä. Oli, niin tämä hienoa, että ollaan menty eteenpäin ja näitä energia tulee pintaan, näitä on hyvä käydä läpi myös. Niin tota, tossa on tosiaan toi 22.2. ja tämä on vissiin Amerikan aikaa. Meillä on ollut toi 22 tuossa toi aika, 2236, eli 2024, 02, 22, 2236. Vittu, noita kakkosia on tuossa paljon. Anteeksi kielenkäyttöinen. Ja sitten nelonenkin on 22, eli 22. Kutonenkin on 32. Ja kolmonen on 1.2. No, joo. Tiedätte, mitkä homman nimi. Paljon kakkosia. Ja tota, ei ole vissiin, no heitin hatusta sen 25 vuotta, mutta siellä ei ole pitkään aikaan ei ole ollut tota noin isoa X-luokan purkausta. Eli X-luokan purkauksista harvoin niitä tulee joku niin kuin tyylin 3 vuoden välein, tai maksimissaan 2 vuoden välein, ei se X-luokan purkauksi. M-luokan purkauksia on niin kuin silloin tällöin. X-luokan purkauksia on todella harvoin. Ja sitten niin kuin kutosluokan purkaus on kanssa todella harvinainen. Ja näitä oli joku 2 tai 3 purkausta, tuli semmoinen fum, tiedätkö sä? Eli aikamoinen mälli ollut tuossa, ja tota, ei ihmekään, että nyt sitten niin kuin eilisestä lähti on aukea toi, ja tänään sitten aukesi toi trauman työskentely lisään, koska se jäi selvästi viimeksi kesken. Tämä on vitu ärsyttävää sanoa nyt, mutta tuntuu, että siinä on vieläkin jotain rippeä. Että mitä tuossa voi olla vielä niin sit käymättä? En oikein ymmärrä sitten. Varmaan sen miehen kuolema sitten kai se sitten kuoli siihen myrkkyyn sitten kuitenkin. Että se ei niin kuin selvinnyt se. Sieltä päästiin vittuun, mutta se, en mä tiedä sitä niin kuin. Mä en tiedä, jos joku muu tappanut sen meidän esikko, asiat on selvinnyt. Et silloin on asiat hoidettu vähän eri tavalla myös. Toisaalta se on ihan ymmärrettävää. Tai onko se mies joudut kirjoitettavaksi silloin, koska silloin oli vitun sairaat kirjoitustekniikat, jos teki rikoksia tämmöisiä. Niin, ja sitten niin loppupeleissä ei kiinnostakaan. Nyt varmaan sitä koko elämää tarvitse vittu käydä läpi. Niin kuin, että niin kuin sairastu. Ehkä voi, toivottavasti uniin nyt tulee jotain sitten, jos täytyy käydä. Tuossa viime unissa oli muuten oli tota, ihanaa, kun tuli semmoista keivoenergiaa. Että noit on niin kuin todella joskus nuorempaan tuli vähän enemmän, mutta nyt niin kuin oli semmoinen uni, missä on niin kuin keiju silleen, että on, niin kuin, on siellä sieltäkin tasolta niin kuin apuja elämässä, elämään ja niin edespäin. Ja tota, toivottavasti jos sellainen fiilis, että ei tarvitsisi mitään apua ja mistään muuta, niin voisi olla vaan onnellinen itse. Tämä on niin kuin, kyllä vähän ironista sanoa, mutta korona-aikana mä olin kaikista onnellinen. Niin kuin, joskus 6-vuotiaana makailin nurtsilla ja katsoin pilviä, niin se oli niin kuin siistiä aikaa. Ja tälleen oli hienoa. Oli huoleton fiilis, sitten tuli koulut ja muut. Ja jossain vaiheessa mä asentuin sitten niin edespäin. Ja masennus kesti joku 30 vuotta ennen kuin pääsi sitten eroon niin kuin muutamia vuosia sitten. Ja nyt on näitä niin kuin
purettu näitä riippeitä tässä eri tavoin ja traumapurkuja tämmöistä. Ja mitä mä olin sanonut sitten vielä tuossa. Tälleen niin olisi kiva, kun tuossa, niin korona-aikana tuli se onnellisuus, kun silloin mä huomasin sen, että kyllä se vaan niin kuin juomatta oleminen on hyvä. Silloin oli joku kuukauden juomatta, niin kyllä mä olin niin kuin vitu onnellinen. Sitten löysin ihan yhden rakkaan ihmisen mun elämään ja oltiin jonkun aikaa yhdessä silleen. Tai niin kuin, emme tavallaan edes oltu yhdessä, mutta oltiin se joku 3 viikkoa, 4 viikkoa, tai tunnettiin joku 1,5 kuukautta, mutta käytännössä yhdessä oltiin joku 2-3 viikkoa. Ja sitten oli niin kovat riidat, koska molemmilla oli omia traumoja ja kaikenlaisia juttuja. Hyötyksi tulemisen pelko oli vahvana molemmilla ja en mä sitten niin kuin halunnut, että me riidellään koko ajan. Ja se oli, en mä sitten häntä syytä millään tavalla. Se oli ihan hyväksyttävää, että hän riiteli, koska hän oli kokenut aika rankkoja asioita. Hän oli miehistä semmoinen tietynlainen kuva, niin se sitten näkyi hänen toiminnassa, että sitten ne pelot tuli pintaan sillä tavalla ja purkautui huutamisena, mikä ei ollut kiva sitten. Mutta ymmärrän, mistä se johtui. Ja näin päin. Ja sitten olisin voinut sitä paremmin käydä hänelle läpi ja sanoa sen, että eikö vaan, mutta tai että on niin kuin todella, ei millään tavalla hyväksytty, mitä hän on kokenut, ja olen sitten todella pahoillani, ja se on todella väärin, ja hän ei ole tehnyt mitään väärin, ja se on todella väärin, mitä hän on kokenut ja nähnyt, ja kokenut syyllisyyttä asioista, mitä hänen ei tarvitsisi kokea, hän ei ole tehnyt mitään väärää. Ja sitten se, että kaikki miehet ei ole samanlaisia, mitä hän on sitten joutunut näkemään jokkeen. Se on täysin väärin, mitä hän mies on tehnyt. Niin näin hän on nähnyt niin kuin pahoja asioita, mitä hänen ystävälleen on tehty. Ja totta kai siinä on aika avuton fiilis, kun ei voi tehdä mitään siinä ja tavallaan niin kuin, pitäisikö tehdä, miten voisi tehdä ja muuta, mutta se ei aina voi. Ja se on hänen ystävänsä on sitten toivottavasti tehnyt asioita jotain sairaata juttuja. Sen sanon, että ei miehet ole niin kuin tuollaisia. Jotkut on ihan paha juttu. Että semmoisia ikuismuureja ei kannata tehdä, niin kuin, tai ikuislupaisuuksia, lupauksia, niin kuin mä tein joskus, että mä en mene koskaan parisuhteeseen, kun on niin vaikeat kuin kaksi ihmistä, jotka rakastaa toisiaan riitelee, kun mun vanhemmat riitelee. Että sielläkin siitäkin on käyty tätä mies-nais-yhteystraumaa läpi selvästi. Ja mun porukalla kuitenkin menee hyvin, mutta niillä oli vaan niitä riitoja ja siinä on sitä sukupolvitraumaa, mitä on pitänyt käydä läpi myös, mikä mun papasta on ollut mun isässä ja mitä sitten on ollut mussa ja niin edespäin. Sitä mä oon aika hyvin käynyt ja mä oon mun mielestä sen käynyt aika hyvin läpi jo. Oon oppinut rakastaa mun isää enemmän ja niin edespäin. Ja nämä on tämmöisiä niin kuin, juttuja, että näille niin kuin, voi vähän nauraakin kyllä. Että, niin kuin. Ja jonkun mielestä varmaan aika hullu juttuja nämä muutenkin, että mitä se Vespa hepii, se keksii päästää tämmöisiä juttuja. Ja muuta, niin se on ihan ok, ei siinä mitään. Mutta sen mä sanon, että jos mä pystyn tällä tavalla tehdä itsestäni onnellisemman ja nauttia enemmän elämästä ja ole huolettomampi ja itsevarmempi ja rakastaa itteni elämää ja maailmaa ja muita ihmisiä, niin keksitään sitten päästä juttuja ihan saman mulle. Mutta nämä on niin kuin tunnetasoasioita ja kantsi jokaisen käydä nyt asioita läpi. Hiljentyy. Aina kun on rankkaa, niin hiljentyy ja kuuntele, mistä juttu tulee. Ja se myrkytys, kun mä myrkytin sen miehen, niin on sitten karmallisesti varmaan laskenut sen karman piikkiin sitten kuitenkin, että hän on sitten kärsinyt siitä sairaudesta ja varmaan ollut todella niin kuin epämukava olo ja johtanut hänen kuolemaan ilmeisesti. Niin olen mä sitten tässä sen 30 vuotta ryypännytkin, että kun on tässä 20 vuotta, onneksi sen 30 vuotta, mutta 30 vuotta niin kuin viikonloppuisin, 20 vuotta siis viikonloppuisin, eli 18-vuotiaasta 38-vuotiaasta, nyt on 39. Niin onneksi se nyt on vähentynyt tai lopetettu. Tällä tahdin mä oon kerran kuukaudessa. Tänään tosiaan join nyt sen yhden siiderin. Viimeksi ryyppäsin, kun menin 3 viikkoa sitten. Niin tällä. Ja
Niin, tota on sitä tullut itseäänkin myrkytettyä röökillä ja alkoholilla, että eipä se karma ole sitten, jos se oli vaikka viikon kovassa kuumeessa ja houdessa ja johti hänen kuolemaansa ja jotain kipuja oli, niin tota, enköhän mä sitten muutaman viikonlopun, tota, eikä se tunnillisesti ole tullut täyteen ja vittu, että niin kuin vähän ylimääräistäkin. Ja oma päätös sen tässä ollut ryypätä, että enää niin kuin siihen laita sitä, mutta ainakin mä oon vittu kokenut samaa sitten kuin hänet, jos tällä miettii, että siellä on halunnut sitten kokea samaa syy-seuraussuhde juttuja tietyllä tavalla. Ja niin edespäin, niin tota, nyt on sekin vittu sitten koettu. Sitä varmaan ryypätty muissa kielämässä kyllä. Mutta joo. Nämä on näitä. Anteeksi paljon, Vespa koittaa ja... Mä katson, että tota, tossa oli tommosia mietintätaukoja, kun mä olin pystyt kertoa, niin kuin, mitä mä käyn läpi. Tämmösiä, niin mä ehkä editoin semmosia pois tosta. Ja tota, en mä tiedä, kyllä ihmiset osaa kelatakin sitten, mutta... Tai ehkä hyvä, että jollekin sitten... Se on tarkoitus, että kaikki ei katso tätä kokonaan. Ne kyllästyy niin, jos mietintätauko ja se vaihtaa video. Ehkä se on tarkoitus silleen tavalla, että ne on vähän salaisempaa settiä, että ei ole sitten kaikille. Ehkä se on näin. En mä tiedä, fuck it. Niin kuin, ei editoida. Siturana vesi toimii aina. Niin ja sitten ormusta, magnesiumia ja sinkkiä. Niillä mä oon nyt ehkä tai on tässä parannellut itseä, niin tuli tosiaan tuossa, kun oli sitä keiju-juttua tuossa unessa ja Keiju oli siinä. Ja tota, sitten siellä jossain vaiheessa, oliko sitä ennen vai sen jälkeen, tuli viesti, että niinku, et mulla on tuolla kaapissa niinku hoidot kyllä. Sit, ai niin joo, se magneesium tuli siellä, mutta sitten siihen tuli samalla se, että niin joo, mulla ormustakin, mä en ole sitä vähän aikaa ottanut pitkään aikaa. Ja... Ormus, googlettakaa. ORMUS. Se on niinku luonnollista, se on sitä samaa kuin oli niinku Raamatussa on mainittu manna, muistaakseni sillä nimellä. Mitä sitten tota se, kun mikä meni sinne aavikolle, oliko se tämä... Muista se ei ollut Jeesus, vaan se toinen. Oliko se nyt Muhammed, mitä näitä on? No kuitenkin se meni sinne aavikolle ja niillä ei ollut mitään ruokaa, niin söi sitä mannaa. Sitä tietysti olosuhteissa pystyy muodostumaan, mutta sitä pystyy sitten myös valmistamaan. Sitä pystyy sitäkin valmistamaan suolasta. Mutta mä oon yleensä netistä tilannut sitä. Ja tota, se on jossain, se siinä auttaa aika hyvin meditointiin mulla. Auttaa sen se fokukseen. Se on hieno varainen efekti siinä. Ja tota, sitä otetaan niin ajan lusikallinen päivässä. Voi sitä ottaa varmaan enemmänkin, johtuu fiiliksen mukaan. Mutta se on niin kuin, siinä on niin kuin, meren suolassahan on, tai merien suolassa, yleensä siinä on niin kuin, Pink Himalayan salt ja sitten kuolemelle suoraan esimerkiksi molempiin sekaisin ja sitten se muutetaan semmoiseen plasmamuotoon. Eli se on semmoista niin kuin elämän nestemuotosta. Eli se koostumus on vähän niin kuin sperma käytännössä siinä. Semmoista plasmaa nestettä. Niin tota, siinä on suolassahan paljon mineraaleja. Siinä on kultaa. Siinä on rautaa. Siinä on muistaakseni 30 eri kuparia, mitä kaikkea, 30 eri mineraalia tosiaan suolassa, kuolemana suorassa noissa, niin kun se muutetaan plasmamuotoon, niin se imeytyy paremmin, se vaikuttaa paremmin, ja se on niin kuin, se efekti on niin kuin siinä parempi, kun se on niin kuin, se on monoatomisessa muodossa, ne mineraalit, joka on myös sellainen maaginen juttu, mitä egyptiläiset on käyttänyt myös tuota ormusta, ainakin ne johtajat siellä. Eli ne on niin kuin nauttinut kultaa. Ja se voisi kullastakin tehdä jollain prosessilla, ja se olisi parempi tehdä suoraan sitten kullasta. Yksi on se koloidea gold, mutta mun mielestä tuo ormusmuoto on niin kuin parempi. Siinä on ne muut mineraalit kyllä sitten myös. Ja sitä on aika vähän kyllä, mutta kun se on siinä monoatomisessa muodossa, niin ne atomit on niin kuin erillään tietyllä tavalla, niin sitten se myös silloin semmoisia moniulotteisia vaikutuksia. Sitä on vaikea selittää, kun ei tiedä hirveästi tiedä sitten vaan jonkin verran. Sitten on kaikki juttu, että se niin kuin sitten, kun sitä on valmistettu, niin sitten se niin kuin
saattaa hävitä niin kuin materialisoitua ilmaa ja tällaista. Sen takia se yleensä pidetään niin kuin sellainen pullo, niin siinä on sitten vuorattu foliolla, että se ei saisi olla valossa eikä minkään sähköverkkojen vaikutuksen alaisena niin pimeässä kaapissa folio sisällä. Näin uskotaan, että se kantsi pitää. Kun sitä ei kauhean hyvin tunneta, niin en tiedä, onko se vielä sellaista taikauskoa tai sellaista, että kun jossain testeissä sitä on tosiaan hävinnyt ja sitä on koetettu mitata, niin ei ole näkynyt, niin kuin vaas on niin kuin luvut lähtenyt pienenä ja kaikki tämmöistä ihmeellistä. Ja sitten on kaikkea väitteitä, että näitä pitäisi tutkia tietysti, että, ja jokainen voi tutkia näitä, mutta silloin on tehty myös testejä, kun näitä väitteitä on ollut, niin tehty testejä lisää, ja sitten on tullut lisää tuloksia. On tämmöisiä, että kun sitä esimerkiksi laittaa kasveille tai hedelmille muille, mitä on kasvatettu, niin on tullut niin kuin ton kokoisia tomatteja esimerkiksi ja niin edespäin, että se on niin kuin, koska meidän maaperähän on todella köyhtynyttä, kun siinä aina kasvataan uudet ja uudet ja uudet ja uudet ja uudet, niin se köyhtyy, siellä ei ole nyt mineraaleja enää. Niin toi ormus, niin se antaa niille todella hyvät boostit sitten, niin kasvaa hyvin hedelmät ja sato. Ja sitten on jopa väitteitä sitä, että kissan häntä olisi kasvanut takaisin jossain kuukaudessa, että on niin kuin häntä mennyt rikki, on jossain tuppo, niin kuin se on ruvannut itsenäisesti sitä ormusta ottaa, jotenkin se kissa vaatinut sitä niin kuin aluksesta joku niin kuin kaatanut maahan. Joku keissi siinä oli, mä en muista, oliko se niin kuin antanut sille sitä kissalle vai oliko se kissa, kuitenkin, mutta se kissa on syönyt sitä ormusta sen sitten, ja, eli sillä on varmaan annettu tai se on pyytänyt, mikä onkaan, niin tota, se on se häntä sitten kasvanut takaisin jossain kuukauden sisällä. Tämmöisiä väitteitä tutkinut, näitä pitäisi tutkia enemmän just. Mutta noista on nähnyt useampiakin kuvia noista hedelmäjutusta ja on, niin kuin ihmiset on tehnyt näitä testejä, on kuulemma ollut vaikutusta. Ja itsessäni on sen, että mulle, mä oon kaiken maailman, tiedätkö, kokeillut noita, mitä näitä valmisteja on, D-vitamiinit ja kaiken reissiä ja lakkakääpää, näitä, ne on kyllä hyviä, niitä mä otan aina yleensä melkein joka päivä aamuisin, niin laitan tota, semmoista jauhoa, missä on tota, lakkakääpää ja eli reissi ja sitten tämä pakuri, niin pakuri ja lakkakääpää ja sitten siinä on Lion's Mania ja siinä on kuutta eri tuommoista terveysvaikutuksesta sientä, pitää immuniteetti kunnossa ja nuorekkaana ja tälleen. Niin niitä on varmaan 10 vuotta vetänyt joka, melkein joka päivä. Aina välillä pitää taukoa, mutta silloin ei ole. Niin tota, ne on pitänyt sillä nuorana, mutta toi ormus on niin kuin, sellainen, mistä mä oon niin kuin fyysisesti kokenut jonkinlaista vaikutusta. Että on selvästi tulossa nämä ajatukset vähän karkkoneen, fokus lisääntyy. On vähän semmoinen, niin kuin, sit kun meditoi, niin on paljon vahvempi meditaatio. Eli on semmoinen niin kuin läsnäolo lisääntyy. Ja se on hienovarainen fiilis, mutta siellä tulee niin kuin oma itsensä tulee paremmin esiin. Varsinkin silloin alkoi aina, kun ekoina kertoina, kun mä oon sitä joskus ottanut jotain vuosia sitten, niin nyt kun mä aloin uudestaan ottaa, niin se on vähän hienovarainen se, tai niin kuin pienempi se vaikutus, että on pitänyt työskennellä myös, mutta nyt rupesin ottaa sitä uudestaan. Se ei välttämättä näy niin kuin ekana toisena kolmantena päivänä, että se rupeaa sitten vasta näkyy. Mutta nyt on, onko mun nyt toinen päivä menossa, jos mä rupesin ottaa sitä, mutta joo, niin aion jatkaa tätä ja hyvä usko, että sekin sitten auttaa tässä. Että jos saisi taas hyvät semmoiset fokukset päälle, niin tota, hieno juttu. Siinäkin olisi yksi, sitä voisi ottaa itse valmistaa myymään, jos alussa sitä bisnestä tehdä. Et Suomessa ei käsittääkseni ketään valmistaa myy sitä. Et siinä, on, siinä olisi kyllä saumaa. Ja se on muutenkin, siis kyllä sitten maailmanlaajuista bisnestäkin saa, että niitä on ihan niin kuin ehkä maksimissaan kahden kädellä sormilla laskettavia olevia myyjiä. Et eBayssä on muutamia. Etsyssä on muutama ja sitten tällä varmaan joku 10 yhteensä. Et siinä on saumaa kyllä ja tota, valmistaminen on aika helppo. Siihen tarvitaan niinku jutut, se on kemiallinen prosessi. Ja siinä pitää osata tehdä se ja hoitaa se. Se kestää kauan, se niinku useita päiviä. Mutta sitä sit saa aika ison satsi kerralla ja sitä, se on aika halpaa valmistaa. Ja sitten saa aika hyvä hinnan, kun sitä myy. Mutta en mä tiedä, niin onko se mun juttu, mutta kerron täällä, jos jotain kiinnostaa, niin tehkää sitten bisnestä. Ehkä voidaan tehdä yössä jotain, tai jotain, en tiedä, jos joskus innostuu itsekin, niin voi sitä tehdä, mutta en mä tiedä. Mutta siinä on niin kuin jollekin markkinarako, jos haluaa kantsiormuksesta. Siitä löytyy hyvin dokkareita myös.
Ja ehkä teen sitten joskus video myös sitten. Tämä nyt tähän loppuun. Kiitos kun katsoitte ja nautitaan elämästä. Pitäkää lippu korkealla, kun nautiskelkaa elämästä. Jos katsoitte loppuun asti, niin kommentoikaa, että katsoitte loppuun asti. Niin mä tiesin, että okei, joku katsoo alusta loppuun asti. Mutta joo, ei tässä mitään. Näitä koruisit löytyy. Tämäkin on myynnissä. Tässä on nyt vähän mun energioita kanssa, mutta mä sitten laitan tuon latinkiin. Mulla on tuolla se semmoinen alttariutska, missä on ne puhdistavat fraktaalit ja muut siellä. Ja sitten on se orgonitti. Siinä mä pidän aina noita mun T-settejä ja muita, mitkä menee myyntiin. Ja sitten siinä on ne kaksi muuta korua. Mutta mä rakastan tätä kyllä eniten. Sen takia mä laitan tähän korkeamman hinnan, että mä en tästä ihan helpolla luovu. Jos ketään ei osta tätä, niin ei yhtään haittaa edes. Mutta tämä myös balansoi niiden muiden hintoja, koska ne on halvempia ne muut sitten siellä. Ja tuossa mä nyt jo viime videolla näytinkin näitä sitten tarkemmin, mutta käykää tsiikassa ja skl.etsy.com, se linkki on tuolla. Klikatkaa sieltä, niin näette sitten tarkemmin, jos kiinnostaa. Ja Suomen Klaatiseen liittoon liittyy jäseneksi, niin jos päin tiedätte hommat, nämä nyt on aina nämä lopussa nämä samat jutut. Ootte rakkaita, morjes. Ja kiitos lahjoituksista, mitä on tullut, kiitos. Ostoista kaksi korua myyty jo aikaisemmin, siellä on nyt nämä kolme. Kaksi ekaa meni jo. Teitäkin on mennyt ihan mukavasti, kiitos siitä, ja selvästi maistuu ihmisille. Hyvä palautetta on tullut, kiitos siitä, ja rehellistä palautetta aina, joko ostaa jotain teitä tai näitä koruja, niin rehellisesti saa kommentoida, laittaa sinne palautetta sitten, on se sitten 1 tähteä, 2 tähteä, 3 tähteä, 4 tähteä vai 5 tähteä. Tähän mennessä kaikki on antanut 5 tähteä, ja jos on jotain ongelmia, että teetä on jo paketissa on joku reikä tullut kuljetuksessa tai jotain muuta häikkää, että olet tyytyväinen, niin pistä viestiä, niin hoidetaan asia sitten kuntoon. Näin. Että katsotaan, että hommat menee hyvin. Mä haluan, että kaikki on tyytyväisenä. Ja laitan aina sinne vähän ekstraa mukaan yleensä. No, ei olisi tarvinnut kertoa tässä, että olisi kivempi yllätys ollut, mutta no, en kerro mitään ekstraa, mutta aina tulee pientä ekstraa. Ootte ihan niin, se on morjens.